Akamoottorimiehet eskortilla ja sitten Maria Anne-Mari Rintamaan tiiltillä. Rintamaa juurikin kärkipaikalle. Ja sitten tuota ryhmän toista etenemään SCRT tiiltillä ja on tosiaan 16 vuotias ja muu täällä Virroilla. Ajanut eka kisat pissiin ja sieltä kaatuu sitten ja oliko se on kurvin penkka vastassa seuraavana ja näin lähdetään liikkeelle. Koskimaa irtoaa hyvin, mutta niin irtoaa myös Siltala. Siltala tärkeä, Koskimaan kakkoseksi. Ja siinä on kurvin kolme Laholalla nyt sitä soijaa sieltä yrittää päästä kyllä Tapanen väkisin tuonne, mutta tulee sitten vähän kupurua ja kuuhumua ja on sitten paketin viimeisenä. Ensin alkuun sitten 40 poikin. Ja Kiviranta sitten koukut ja Kiviranta ottaa sisäpinnan ja näin kaikkein ehitössä sitten kakkospaikalle. Ja näin Mäenpää jämsäläiskuljettaja kolmantena. Ja siinä tulee tiukka ja nyt hän joutuu auraksi siihen auran paikalla. Ja nyt on hässäkkä sieltä ja kuka sieltä pääsee ensimmäisenä. Se on ne vaskuuko sieltä nyt irtoaa parhaan. Kyllä 80 Hietala lähtee hyvin liikkeelle. 85 hyvällä paikalla. Ja myöskin Jättä Puttonen sinne hakee paikkaa, mutta kyllä näyttää se siltä, että Hietala sieltä sen kärkipaikan ottaa. Ja mitä penkan päälle kipua väkisin ja no voi hyvää päivää. Honkakangas ei saa, ei voi tehdä mitään, jauhaa väkisin tuonne penkan päälle ja pölläyttää sitten. Tässä ei ajeta lisälenkkiä tässä jokkiksessa ollenkaan. Liikutaan semifinaaleihin ja hyvin irtoa ainakin 54 paikkaa. Nyt oli he lehdyksellä lähellä. Reinola Anttiko siellä oli järjestämässä ohjelmaa, mutta kyllä pystyy juuri ja juuri siinä Hannu Helenius karkaamaan alta pois ja Helenius lähtee itseäänkö se nyt kun mennään tuohon kiperään kurveihin ja sieltä sitten takakuoralle ja näin painellaan Ojajärvi, Puttonen ja Santahuhta sinne mukaan myöskin sitten Antin Aho Helenius ja he ovat sen verran kaukana, että tuosta kärisetään ja siellä ollaan ja kyljellään on yksi auto ja kutospisteellä taas kertaalleen sitä härdeliä enemmän ja vähemmän ja tuonne noin. Ja kuka ja nyt lähtee takapyörä ja tekee sitten tenät ja nyt katsotaan ja penkat pölisee ja kyllä sieltä Antin Aho nousee ja menee A-finaaliin. Mitä touhua ja näin sieltä sitten Ojajärvi takapyörä irtoa ja tulee sitten pelkällä akselin päällä mukaan tänne. Ykkönen sieltä Puttonen ainakin ajelee jo tuonne lähtöpaikalle, eli siellä on 1, 2, 3, 4, kaikki on sitten paikalla, koska siellä jo Mika Antinahokin on. 26 numeroa Joni-Pekka Rajala tulee ensimmäisenä, sinne saa viereensä Jesse Silvastin, ja Jesse viereen sinne ajelee Oskari Korkiatupa, ja 97 numerolla Pauli Laakso. Härmäläiset siellä rinta rinnan ja sitten tänne toiseen reunaan 46 Mika Antinaho ja hänen viereen numerolla 1 Teppo Puttonen. Siinäpä ne on, siinäpä se kuusikko on, joka tänään ratkaisee sitten kenelle menee isoin kinkku tämän päivän kilpailussa. Laakso, Korkiatupa, Silvasti, Rajala, Puttonen, Antinaho, kaikki valmista. Kinkku JM, Pohjois-Suomen urheiluautoilijoiden kisa enää A-finaalia vaille valmis. Kolme kierrosta siinä ajetaan ja katsotaan sitten, miten tämä paketti tästä repeää. Näin se lähtee menemään ja 86, Silvasti menee kärkiin. Jonttu huikertelee sinne kakkospaikalle kyllä ja 57 Korkiatupa ottaa siihen kolmospaikkaan tiukasti kiinni, mutta Silvasti Rajalla kakkospaikalla ja sitten tuo 57 Korkiatupa kolmospaikalla ja
oliko siellä sitten antinaho, hetkinen, se täytyy tsekata, miten nuo nousijat siellä mukana on. Ei, kyllä se on antinaho ihan paketin viimeisenä siellä, ei enää ole loistoa tuossa, no ei hänellä ole tuossa B-finaalissakin, hän tuli tuurilla, koska muilla oli vähän yliyrittämistä, niin näin mennään. Jesse Silvasti tulee ensimmäisenä rajalla kakkospaikalla ja korkea tupa kolmantena. Ja sitten Puttonen siinä neuvottavasti, mitä tapahtuu kärjessä. Silvasti pois ja näin Joni-Pekka rajalla nousee kakkosesti. Korkea tupa ottaa kakkospaikan ja Puttonen kolmospaikkaan kiinni. Kyllä, Silvastille se oli siellä. Menee aivan suoraan tuonne penkkaan. Jotain siihen autoon teknistä vikaa tulee ja sen takia ajokin tuonne penkan reunalle tössäyttää. Ja Joni-Pekka rajalla Normarkku, rajalla Motorsport Fiatilla menee kärkipaikalla. Oskari Korkeatupa, härmäläiskuljettaja, Custom Parts VV:llä kakkospaikalla ja kolmospaikalla tulee nousia. Vesanon urheiluautoilijoiden Teppo Puttonen Volkkarillaan, hän on siellä kolmospaikalla. Jonttu menee siinä, sitten menee Korkeatupa, ja yksi numerolla Teppo Puttonen ja täältä 97. Tauli Laakso, härmäläiskuljettaja, nelospaikalla, vitospaikalla Mika Antinaho ja Putonen siis Silvasti. Se voidaan jo tänne merkata, että Silvasti on tämän päivän kuudes. Ja kyllä tuo Antinaho taitaa olla viiden tässä tämän päivän kilpailussa. Näin mennään ja siellä rajalla edelleen saa mennä kärkipaikalla. Ja sitten siellä tulevat Korkeatupa ja Puttonen kakkos-kolmospaikoilla. Ja ruutulippua siellä jo kaivellaan esiin siihen malliin, että Joni-Pekka Rajala on tänään ykkönen. Hän on maalissa 5-7, Korkeatupa on kakkonen ja Puttonen kolmas. Neljäs. Ja Antinaho viides ja Silvasti kuudes. Siinäpä se järjestys on. Ja tuolta se vielä tulee tuo Mika Antinaho, ähtäriläiskuljettaja Volvollaan hissukseen köröttelee kohti ruutulippua ja on tämän päivän yleisen luokan viides kilpailussa. Eli hyvä kisa Antinaholta. Volvolla vitos tila tämän päivän kilpailussa. Te kaikille, jotka olette poistumassa rata-alueelta, lämmin kiitos.